Pakkaset on selkeästi tuonut kompressoriongelmia esille ja erityisesti 205C Mese asiakkaita on nyt ollut liikkeellä harvinaisen paljon ja kyselyä siitä, että mikä siinä kompressorissa tulee, kun se ei tuota ilmaa. Ja pakkasten aiheuttamana suurin syy on se, että kompressorin kuivaimen kapasiteetti on tullut tiensä päähän ja sitten se pakkanen jäädyttää sen kompressorin kuivaimen yhdeksi jääpaketiksi ja sitten se vesi ei pääse sen kompressorin kuivaimen läpi. Ja se on se suurin yksittäinen syy sille, miksi se ei tuota ilmaa. Se, minkä takia se kompressorin kuivain on tullut kapasiteettinsa päähän, niin siihen on yleensä sitten joku muu syy kuin se kompressorin syy, eli se on joutunut töihin normaaliin enempi.